Asiakkaan oikeudet oikeusasiamiehen ratkaisukäytännöissä. Juha-Pekka Konttinen, eduskunnan oikeusasiamiehen kansliasta. Juha-Pekka toimii sosiaalihuollon asioiden esittelijänä siellä eduskunnan oikeusasiamiehen kansliassa. Ja erityisesti hänen rooteliinsa kuuluu nämä vammaisten henkilöiden oikeuksiin liittyvät asiat. Ja Juha-Pekka on työskennellyt vammaisuuteen liittyvissä erilaisissa tehtävissä ihmisoikeuskysymyksien, ihmisoikeusjuridiikan ja vammaiskysymysten parissa jo yli 10 vuotta. Eli ole hyvä, Juha-Pekka. Kiitoksia. Siinä tuli niin perusteellinen esittely, että mun ei tarvitse enää paljon itsestäni sitten kertoakaan. Eli sen verran voin sanoa nyt, että tosiaan näihin vammaisten henkilöiden oikeuksiin liittyvien kysymyksiin, niin tosiaan oikeusasiamiehen kansliassa niin kuuluu minulle niin kuin esittelijän tehtäviä, eli esittelee oikeusasiamiehelle ja apulaisoikeusasiamiehille sitten kanteluratkaisuja, ja sitten toisaalta oikeusasiamies tekee laajasti sitten tarkastuskäyntejä eri sosiaalihuollon asumispalveluyksiköihin, laitoksiin esimerkiksi, niissä ollaan mukana. Ja vammaisuuteen liittyviin kysymyksiin on nyt, kohta kerron siitä enemmänkin vielä, mutta tullut uusi erityistehtävä oikeusasiamiehelle tämän YK:n vammaissopimuksen myötä. Mä oon sen verran rajannut tätä tosi laajaa otsikkoa, joka on asiakkaan oikeudet oikeusasiamiehen ratkaisukäytännössä, että tosiaan tässä aluksi mä puhun ihan lyhkäisesti muutamalla sanalla oikeusasiamiehen tehtävistä ja toimivallasta, ja sitten kerron tästä vammaissopimukseen liittyvästä erityistehtävästä, ja sen jälkeen käyn läpi vammaisten henkilöiden oikeuksien toteutumiseen liittyviä ongelmia, mitä on noussut sitten oikeusasiamiehen ratkaisukäytännössä näiden kanteluiden kautta tai sitten tarkastuksilla. No, oikeusasiamiehen tehtävistä ja toiminnasta, niin tosiaan perustuslaissa ja eduskunnan oikeusasiamiehestä annetussa laissa on hyvin tarkkaankin määritelty tehtävät ja se toimivalta, millä oikeusasiamies sitten toimii. Ja tosiaan oikeusasiamies valvoo, että kaikki julkista tehtävää hoitavat noudattaa lakia ja täyttää velvollisuutensa. Ja julkista tehtäviä hoitaviahan on viranomaiset ja tuomioistuimet ja sitten esimerkiksi sosiaalihuollon puolella, niin kun kunta ostaa esimerkiksi asumispalveluita, niin nämä julkista tehtävää hoitaa myös sitten toimeksiantosopimuksen perusteella nämä yksityiset asumispalvelun tuottajat, eli oikeusasiamies valvoo myös näiden toimintaa. No, se päätehtävä oikeusasiamiehellä on tosiaan nämä kanteluiden tutkinta. Niitä on tullut vuosittain vähän karvan alle 5000 kieppeille, ja saman verran niitä on vuosittain sitten ratkaistu myös. No, oikeusasiamies voi sitten ottaa myös omana aloitteena asioita tutkittavaksi, jos esimerkiksi vammaissektorilla havaitaan sitten epäkohtia. Ja sitten hyvin tärkeänä on myös nämä tarkastukset virastoissa ja laitoksissa, asumispalveluyksiköissä, sosiaalihuollon puolella erityisesti. Näitä tarkastuksia tehdään vuosittain siinä 100-150 välillä, että 2015 taisi olla 160 tarkastusta, viime vuonna niitä tehtiin sitten 130, riippuu aina vähän siitäkin, että miten paljon sitten kanteluita ja muuta tehtävää on. No, vammaisten henkilöiden oikeuksia ja vammaisasioita on keskimäärin vuosittain tuommoinen 200. Se vaihtelee ja riippuu vähän nyt meillä tällä hetkellä tilastoinnistakin, mutta niitä on kuitenkin reilusti, ja suurin osa näistä vammaisasioista liittyy sosiaalihuollon
sosiaalihuollon sektorille sitten ja erityisesti sitten vammaispalveluihin. No, oikeusasiamies kiinnittää tässä toiminnassaan sit erityistä huomiota perus- ja ihmisoikeuksien toteutumiseen. Se on perustuslaissakin mainittu tehtävä. Salaiseen tiedonhankinnan valvontaan, lasten ja vammaisten henkilöiden oikeuksien toteutumiseen ja sitten kidutuksen vastaisen kansallisen toimintaelimen tehtäviin. Mä oon tähän nyt ottanutkin nämä ihmisoikeussopimuksiin perustuvat oikeusasiamiehen erityistehtävät, mitkä on tässä ihan hiljattain oikeusasiamiehelle sitten langennut. Ja ensimmäisenä on tämä YK:n vammaissopimuksen ratifioinnin myötä 10.6. viime kesänä niin tullut vammaissopimuksen tuoma erityistehtävä. Eli oikeusasiamies on nyt osa tämmöistä rakennetta, jonka tehtävänä on sitten edistää, suojella ja seurata tämän vammaisten tai ylipäätään vammaisten henkilöiden oikeuksien toteutumista Suomessa ja erityisesti sen vammaissopimuksen täytäntöönpanoa sitten. Näitä tehtäviä, mitä liittyy tähän, niin vähän tarkennan tuossa myöhemmin. No, sitten ensimmäinen oikeusasiamiehelle ihmisoikeussopimuksiin liittyvä erityistehtävä tuli 2014. Se perustuu tähän YK:n kidutuksen vastaiseen sopimukseen OPCATiin, ja oikeusasiamies on sitten tämän sopimuksen lisäpöytäkirjan mukaan tämmöinen valvontaelin, joka tekee tarkastuksia paikkoihin, jossa voidaan pitää sitten vapautensa menettäneitä henkilöitä, ja esimerkiksi tehdään OPCAT-tarkastuksia. Tämä liittyy myös hyvin läheisesti, tämä vammaissopimus ja OPCAT sitten toisiinsa, eli käydään semmoisissa yksiköissä, joissa voidaan pitää ovia lukossa, että henkilöt ei pääse sitten oma-aloitteisesti ulos yksiköstä. Esimerkiksi jotkut kehitysvammaisten yksiköt tai vanhusten tai lastenkin yksiköt sitten. Ja se vielä tästä OPCATista, että oikeusasia meillä on aikaisemminkin, kuten mainitsin, niin mahdollisuus ollut tehdä tarkastuksia erinäisiin yksiköihin, mutta tämä toi nyt lisänä vielä sen, että voidaan mennä yksityisten pitämiin paikkoihin, esimerkiksi K-supermarkettiin, jos siellä on joku tämmöinen paikka sitten, jossa voidaan pitää sitten hetkenkin henkilöitä, jos on tehnyt esimerkiksi jonkun varkauden tai esimerkiksi Ruotsin laivoilla johonkin selliin, niin voidaan tehdä käytännössä tarkastuksia, että tämä sopimus mahdollistaa sen. No, sitten lyhyesti tästä vammaissopimuksen kansallisesta täytäntöönpanosta ja seurannasta, niin tässä on oikeastaan kolmitahoinen, että tässä on tämmöinen valtiollinen täytäntöönpanon elin focal point asetettu. Siinä toimii ulkoministeriö ja sosiaali- ja terveysministeriö ja vammaisedustaja sitten tuosta tämmöisestä koordinaatiojärjestelmästä. Eli tämä yhteistaho huolehtii tosiaan, että sopimusta täytäntöön pannaan sitten ministeriöissä ja laajemminkin yhteiskunnassa. Tämä koordinaatiojärjestelmä sitten niin on perustettu ihan nytten valtioneuvoston asetuksella tämän vuoden alusta. Koordinaatiojärjestelmänä toimii STM:n yhteyteen perustettu vammaisten henkilöiden oikeuksien neuvottelukunta, ja tämän neuvottelukunnan tarkoituksena on helpottaa ja edistää sitten täytäntöönpanoa ja toimii yhteistyössä tosiaan tämän focal pointin kanssa. No, sitten oikeusasiamiehen toimintaan liittyvä erityistehtävä on tämä kolmoskohta, eli riippumaton rakenne sitten. Eli oikeusasiamiehestä annettuun lakiin niin lisättiin kohta, että Suomen kansallinen ihmisoikeusinstituutio hoitaa tätä vammaissopimuksen täytäntöönpanon edistämis-, suojelu- ja seurantatehtävää. Ja
tämä ihmisoikeusinstituutio muodostuu sitten eduskunnan oikeusasiamiehestä, ihmisoikeuskeskuksesta ja sen ihmisoikeusvaltuuskunnasta. No sitten tämän kansallisen ihmisoikeusinstituution, joka tätä riippumatonta valvontatehtävää nyt hoitaa, niin hieman sen tehtävistä tässä seuraavaksi. Eli tässä on tosiaan kolme osaa, kolme palikkaa kuuluu tähän instituutioon, niin tosiaan kaikkia näitä osia tarvitaan siinä ja kaikki osat tukee sitten toistensa työtä ja yhteisten tavoitteiden sitten saavuttamista. Ja tosiaan oikeusasiamiehelle kuuluu, niin kuin mainitsin, niin tämän yksittäistapauksiin liittyvä kanteluiden tutkinta ja tarkastustoiminta. Ja tällä katetaan sitä suojelutehtävää tämän sopimuksen täytäntöönpanon osalta. Ja sitten toiseksi tämä tehtävä edellyttää tätä edistämispuolta, eli ihmisoikeuskasvatusta, koulutusta, tutkimusta, tiedotusta, neuvontaa. Tätä, mitä itse pidän hyvin tärkeänä, tietoisuuden lisäämistä ja asennepuoleen vaikuttamista. Eli nämä kuuluu ihmisoikeuskeskuksen tehtäviin. Mutta nämä tehtäväthän lomittuu silleen, että toki eduskunnan oikeusasiamieskin tekee edistämistyötä ja mainitsinkin jo, että perus- ja ihmisoikeuksien edistäminen muun muassa kuuluu ihan perustuslain mukaan oikeusasiamiehen tehtäviin sitten. No sitten kolmanneksi tarvitaan eri perus- ja ihmisoikeustoimijoiden yhteistyötä ja tämä ihmisoikeusvaltuuskunta ja sen alle perustettu vammaisjaosto, vammaisten ihmisoikeuskomitea, niin toimii hyvin sitten tämmöisenä yhteistyöfoorumina ja toisaalta sillä pystytään tätä vammaisten osallistumista tämän riippumattoman rakenteen toimintaan sitten toteuttamaan. Tässä on vielä suunnittelut pitkälti keskeet, miten se pystyttäisiin täysimääräisesti toteuttamaan ja pidän hyvin tärkeänä, että tähän saadaan hyvä ratkaisu ja toisaalta se vammaisten henkilöiden osallistuminen pitää näkyä myös, ei pelkästään nyt tässä VIOKin toiminnassa, vaan ihan konkreettisesti oikeusasiamiehen toiminnassa, esimerkiksi tarkastustoiminnassa ja sitten myös ihmisoikeuskeskuksen toiminnassa. Mutta niin kuin sanoin, niin tässä on vielä, ollaan sen verran alkuvaiheessa, että suunnittelu ja työsuunnitelmien tekemiset kesken, että miten päästään eteenpäin. No näihin tehtäviin nyt esimerkiksi oikeusasiamiehen puolella valmistauduttu jo 2-3 vuotta, että vammaisten henkilöiden oikeudet on ollut 2014-2015 oikeusasiamiehen teemana, jolloin erityisesti vammaisten henkilöiden oikeuksien toteutumiseen kiinnitettiin kaikilla sektoreilla ihan poliisitoiminnasta ja vankilatarkastuksilla niin huomiota. Ja nyt ihan tämän vuoden puolella on perustuttu tämmöinen vammaistiimi myös oikeusasiamiehen kansliaan, jolla sitten pyritään tätä yhteistyötä ihmisoikeuskeskuksen ja näiden kaikkien rakenteiden, jota mä nyt äsken tuossa mainitsin, tämän riippumattoman rakenteen sisällä, niin suunnittelemaan, että mitä me voitaisiin tehdä. Koska pienenä haasteena on se, että oikeusasiamiehen puolelle ei saatu yhtään lisäresursseja, kun tämä uusi tehtävä tuli ja ihmisoikeuskeskuksen puolellekin, niin tuli, mikä tietysti hyvä, että saatiin vähän lisäresursseja, mutta yksi uusi virka asiantuntija sille puolelle. No sitten lyhyesti näitä epäkohtia, mitä on havaittu sit oikeusasiamiehen toiminnassa. Mä tarkennan näitä sitten tuossa myöhemmin, mutta nämä on poimittu oikeusasiamies Petri Jääskeläisen puheenvuorosta, joka oli vuoden 2015 toimintakertomuksessa
5 pääkohtaa, jotka on oikeusasiamiehen toiminnassa noussut esille, mitkä on ollut haasteina sitten just vammaisten oikeuksien toteutumisen kannalta. Ja tiedän, että aamupäivällä täällä on puhuttu rakenteellisista laajemmistakin ongelmista, jota esiintyy sitten vammaisten henkilöiden osalta. Ne on hyvin, hyvin tärkeitä, ajankohtaisia, mutta oikeastaan tämä mun esitys nyt tässä ja puheenvuoro, niin nämä on tosiaan poimittu niiden kanteluratkaisujen ja tarkastushavaintojen perusteella, jota just niin kuin oikeusasiamiehelle on tullut. Et siellä on ongelmat perusoikeuksien rajoittamisessa, kehitysvammaisten erityishuollossa, puutteet palvelusuunnitelmien ja erityishuolto-ohjelmien laatimisessa, palvelujärjestämisen puutteet, erilaiset viivästykset ja menettelyvirheet päätöksenteossa, asian käsittelyssä ja puutteet esteettömyyden ja saavutettavuuden toteutumisessa. Mutta näistä tosiaan vähän tarkemmin vielä tuossa. Otin tämän seuraavan kalvon tästä perus- ja ihmisoikeuksien toteutumisen turvaamisesta sen takia tähän, koska nämä on oikeastaan ne perustuslain pykälät pitkälti, joiden ympärillä oikeusasiamies sitten operoi useidenkin ratkaisujen osalta, kun näitä asiakkaan oikeuksien toteutumista ja toisaalta sitten käänteisesti sit viranomaisten velvollisuuksiakin arvioidaan ratkaisutoiminnassa. Eli siellä on tämä perustuslain 19 pykälä, välttämätön huolenpito ja toimeentulo. Ja toisaalta sitten myös nämä riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Perustuslain 21 pykälä, mikä liittyy nimenomaisesti tähän menettelypuoleen, eli asianmukainen käsittely ja oikeusturva. Ja sitten viimeisenä tämä, joka on aina muistettava, perustuslain 22 pykälä, eli julkisen vallan on turvattava perus- ja ihmisoikeuksien toteutuminen. Ja niin kuin tuossa on aikaisemmin jo maininnutkin, niin perustuslain 109 pykälässä mainittu tämä, että oikeusasiamies tehtävänsä hoitaessaan niin valvoo perus- ja ihmisoikeuksien toteutumista. Eli näihin pykäliin törmää usein sitten, kun jos perkaa noita oikeusasiamiehen ratkaisuja. No sitten mennään näihin ongelmiin, mitä on löytynyt perusoikeuksien rajoittamiseen liittyen just kehitysvammaisten erityishuollossa. Ja nämä havainnot on tullut sekä kanteluratkaisujen kautta ja toisaalta sitten tarkastuskäynneillä, kun ollaan käyty kehitysvammalaitoksissa ja asumispalveluyksikössä. Siellä on tullut vammaisten henkilöiden kohteluun liittyviä epäkohtia esille. Erityisesti ollaan keskitytty just tähän itsemääräämisoikeuden rajoittamiskysymyksiin, yksityisyyden suojaan ja erilaisiin toimintakäytäntöihin asumisyksiköissä ja laitoksissa sitten. Ja nythän tämä muuttaa jonkin verran meidänkin toimintaa, tai joudutaan miettimään vähän uudelleen, että millä tavalla, mihin seikkoihin kiinnitetään tarkastuksilla huomiota, kun nämä kehitysvammalain muutokset tuli 10.6.2016 voimaan. Ja tämä lakimuutoshan painottaa nyt vahvasti sitten tätä itsemääräämisoikeuden vahvistamista ja vasta todella viimesijaisena näiden rajoitustoimenpiteiden käyttöä sitten. No nyt me ollaan jo kiinnitetty tarkastuksella huomiota tähän niin kuin päätöksentekoon, tehdäänkö niitä päätöksiä, mitä kehitysvammalaissa edellytetään, jos rajoitustoimenpiteitä käytetään ja miten nämä päätökset annetaan tiedoksi ja miten nämä muutoksenhakureitit ja niistä tiedottaminen on järjestetty. Joo, kiitos. No sitten puutteet palvelusuunnitelmien ja erityishuolto-ohjelmien laatimisessa. Niin ensinnäkin on havaittu jopa niin graaveja juttuja, että ei ole laadittu ollenkaan. Niitä on jonkin verran meillä, tai sitten on laadittu palvelusuunnitelmat ja erityishuolto-ohjelmat
puutteellisesti tai sitten tämä laatiminen on viivästynyt. Ja näistä syistä sitten se asiakkaan kuuleminen ja mielipiteiden huomioon ottaminen monessakin tapauksessa on vaarantunut. Mä oon tosiaan ottanut näihin useisiin kalvoihin paljon näitä oikeusasiamiehen ratkaisujen, kanteluratkaisujen numeroita ihan sen takia, että jos teitä kiinnostaa tarkemmin käydä läpi katsomassa, suurin osa näistä löytyy tosiaan oikeusasiamiehen nettisivuilta, koska tässä ajassa näitä ei ole mahdollista käydä läpi, eli nostan vaan näitä pääkohtia esille. No, erityishuolto-ohjelman laatimisessa on ollut ongelmia myös, ja niissä, että näitä tarkastuksia erityishuolto-ohjelmiin ei myöskään ole tarkistuksia tehty. No sitten on palvelun järjestämisessä puutteita. Kuntien soveltamiskäytännöissä on havaittu selvästi oikeusasiamiehen ratkaisukäytännössä, että on epäyhtenäisyyttä. Erilaisia soveltamisohjeita tehdään kunnissa ja ne saattaa rajoittaa sitten lakisääteisten palvelujen saamista. Yksittäiset ongelmat liittyy esimerkiksi henkilökohtaisen avun ja kuljetuspalvelujen järjestämiseen ja järjestämistapoihin. Ja viime aikana noussut aika paljon nämä palveluista perittävät asiakasmaksut myös esille sitten. No sitten tuohon olen listannut noita myös erinäisiä asioita, jotka nousee. Viimeaikaisimpana ehkä nostaisin esiin nämä määräaikaiset päätökset, jossa oikeusasiamies on korostanut, että jos tehdään määräaikaisia päätöksiä vammaispalveluissa, niin se jatkuvuus on kuitenkin turvattava ja lähtökohtana kuitenkin, jos sen vammaisen henkilön tarve siihen palveluun on jatkuva, niin tulisi tehdä päätökset toistaiseksi sitten. Kuljetuspalvelujen soveltamisohjeet, lähikunnan määrittelyt ja nämä on ollut myös paljon sitten esillä. No sitten on nämä viivästykset ja menettelyvirheet päätöksenteossa ja asian käsittelyssä noussut esille, että yleisimpänä puutteina, että tosiaan hakemusten käsittely viivästyy ja viranomaisten päätöksentekovelvollisuus oikeastaan laiminlyödään kokonaan, ettei tehdä päätöstä ja tämä aiheuttaa suuren oikeusturvaongelman sitten. Mutta oikeusasiamies on, mä oon tähän ottanut listaa, niin ratkaisuissa just mainittu tämä, että oikeus saada muutoksenhakukelpoinen päätös, sitten tätä vammaispalvelulain mukaista 3 kuukauden määräaikaa päätöksenteolle, sitä on jouduttu arvioimaan useissa ratkaisuissa. Päätöksen täytäntöönpanon viivästyminen ja sitten on näitä hallinto-oikeuden ja korkeimman hallinto-oikeuden päätöksen täytäntöönpanon viivästymisiä jouduttu myös pohtimaan, jos näitä ei ole kunnissa pantu sitten asioita riittävän ripeästi täytäntöön. Oikaisuvaatimuksen käsittelyajoista ja viivästyksistä semmoisena yleisenä nyrkkisääntönä katsoin noita ratkaisuja, niin on pidetty, että oikaisuvaatimukset tulisi käsitellä asiasta riippuen tietysti, mutta noin 3 kuukauden, ei paljon yli 3 kuukautta saisi ylittää sitten. Sitten on ihan viime vuonna tuli tämmöinen huomautusratkaisu oikeusasiamieheltä, kun oikaisuvaatimus oli käsitelty muistutuksena ja tässä tapauksessahan sitten asiakkaalle ei ollut ollenkaan mahdollisuus viedä tätä asiaa tuomioistuimen tutkittavaksi ja tosiaan siitä oikeusasiamies antoi huomautuksen. No sitten ihan lopuksi tästä esteettömyydestä ja saavutettavuudesta, niin tämähän liittyy nyt oikeastaan yhteiskunnallisesti sit laajemminkin työelämään, koulutukseen, joka puolelle löytyy ongelmia, mutta meillä nyt tarkastuskäynneillä sitten on havaittu erinäisten toimitilojen ja asumisyksikköjen esteettömyydessä ja myös asioinnin saavutettavuudessa, mukautustoimien toteuttamisessa, niin ongelmia. Eipä siinä, mä luulen, että lopetan tähän nytten ja ihan viimeisenä lauseena totean, että tämä vammaissopimus on ratifioitu, niin tämä koko yhteiskunnan
kaikille sektoreille aiheuttaa nyt toimenpiteitä, ja myös oikeusasiamiehen kansliassa on pohdittu, että miten tässä nyt sanoista ryhdytään sitten tekoihin, ja siinä onkin kaikilla meillä tekemistä. Kiitos. Kiitoksia Juha-Pekka oikein hyvästä esityksestä puheenvuorosta. Nyt olisi muutama kysymyksen paikka, jos yleisöllä olisi kysymyksiä, kommentteja. Ainakin viestiseinältä tulee. Joo, viestiseinältä kaksikin kysymystä. Ensin hyvin napakasti, minkä epäkohdan nykykäytännöistä haluaisit poistaa? Se oli aika hyvä kysymys, mutta aika laaja, et kyllähän näitä nousee niin kuin päivittäin esille, ja ehkä mä nyt viittaan tässä näihin epäkohtiin. Tämä päätöksenteko on tietysti semmoinen oikeastaan kaikella tavalla, mikä on mun mielestä aika kiinnostava. Se liittyy niin kuin moniin asioihin, just niin kuin mainitsin näihin esimerkiksi nyt asiakasmaksuihin ja myös muutokseen hakuun, että jos ei tehdä päätöksiä, niin se oikeusturva ei toteudu sitten tämän muutoksen haunkaan osalta. Nämä epäkohdat liittyy nyt tosiaan näihin oikeusasiamiehen, että varmaan yhteiskunnallisia havaintoja, ja mä voisin esittää paljon laajemminkin, mutta en mene tässä nyt niihin. Kiitos. Ja vielä toinen samalta kysyjältä. Onko eduskunnan oikeusasiamiehellä käsitystä hyvistä käytännöistä, jotka varmistaisivat, ettei kanteluihin tarvitsisi mennä? Niin, siis kyllähän tässä päivittäin, kun katsoo näitä kanteluita, mitä meille tulee, niin tietysti monesti tulee mieleen se, että tietysti asiakkaan oikeuksista, jos tiedotetaan kunnolla ja oikein, niin monet käytännöt tai kantelutkin jäis sitten tekemättä, että se tiedon lisääminen on kyllä hyvin olennaista, ja toisaalta viittaan tässäkin nyt näihin, mitä mainitsin äsken, että esimerkiksi soveltamisohjeet, jos ne on kunnolla ja asianmukaisesti tehty, niin varmaan varmistaisi, ettei niin paljon kanteluita tarvitsisi tehdä, mutta sen voisi ehkä mainita tuohon vielä, että oikeusasiamieskin, jos kantelu ei johda oikeusasiamiehen toimenpiteisiin, niin meilläkin pyritään sitten niin kuin vähän ohjaamaan ja neuvomaan sitten ihmisiä niin kuin eteenpäin, mistä he vois sitten saada sitä apua. Kiitoksia. Oliko vielä kysymyksiä, kommentteja yleisöstä? No itse asiassa itse kiinnitin tuohon huomiota, ja niin kuin ehkä tullut aikaisemminkin näissä edellisissäkin puheenvuoroissa, jotenkin tämän palvelusuunnitelman ja sen ajantasaisen ja hyvin niin kuin ammattimaisen tekemisen ja asiakkaan huomioon ottamisen tärkeyden, koska se on kuitenkin aika lailla perusta sille kaikille palvelulle ja sitten toisaalta niille oikeuksillekin varmaan aika pitkälle, että niihin voi sitten niin kuin pitkälle vedota. Että mitä mieltä sä itse oot, ja varsinkin nyt tässä nykyisessä ehkä, kun ei oikein vielä tiedetä, miten pirstalaiseksi tämä meidän palvelujärjestelmä tässä muuttuu, niin miten, olisiko sulla kommentteja siihen? Joo, siis ehdottoman tärkeä palvelusuunnitelma. Itsekin olen työskennellyt jo 10 vuotta sitten, sorvannut ja mietitty näitä, että miten palvelusuunnitelmia olisi järkevä tehdä. Ja tämä on koko ajan mennyt parempaan suuntaan, mutta niissä, niin kuin äsken itsekin mainitsin tuossa, niin on vielä parantamisen varaa. Ja varsinkin nyt, kun näyttää siltä, että tulevaisuudessa vammaispalvelulainsäädäntökin mahdollisesti menee enemmän tämmöiseen niin kuin tarveperusteisempaan suuntaan sitten, niin se nousee vielä tärkeämpään asemaan palvelusuunnittelu, että jotta saadaan se asiakkaan todellinen tarve ja omat näkemykset sitten otettua huomioon. Kiitoksia Juha-Pekka, ja nyt jatketaan eteenpäin. Seuraava